kyllä jotenkin niin kuin kiva viilis. Oli taloyhtiön kokous ja saatiin ton naapurin eronneen veskun kanssa toi vieraspysäköintiasia niin kuin homma hoidettua. Päätettiin, että se on vaan semmoinen niin kuin väliaikainen pysäköintipaikka. Ei siihen mitään lappuja lupia tarvitse. Tosi kivasti meillä niin kuin mätsää ton veskun kanssa. Mitäs siellä on? No voi jumaleissön! Nyt siihen tuli auto sen vieraspysäköintipaikalle. Se on kuule se ämmä, joka vahtaa tota veskua. Viimeiset 2 viikkoa tullut samaan aikaan siihen paikalle on aina 5-6 tuntia. Kuule minä olen sitä valvonut. Ei se ole kuule mitään väliaikaista pysäköintiä tuolla tuntikausia ja säännöllisesti. Se on kuule asumista. Mitäs sieltä? No niin, kato sieltä nyt tullaan Liehohamella ulos autosta ja tukkaa niinku korjaillaan siinä. Nyt pyyhitään sitä auton tuuliasia. Joo. Kato oikein kallista ja hienoa Hyundaita siinä kuule oikein esitellään. Kristiina Söplumi on sen nimi. Ihan taloyhtiön turvallisuuden takia tarkastin sen autorekisterikeskuksesta. Mitäkään se nyt tiesi? Voi jumala, leissöni. Nyt se pussaa veskua. Minä tämän lähten vähän haastattelemaan sitä Kristiina. Ei se ole veskunkaan etu, että tämmönen pyryharakka kuule pihalla pyörii. Kun täällä on rotujoutsentakin tarjolla. No niin, pitäisikö laittaa kuitenkin semmonen lupalappu homma siihen. Hallituksessa päätetään, kuka saa lupalapun, mutta jatkaa tommoset harakat. On varma.